Olen tietotaituri Tapio Noranta, IT-alan moniosaaja etsimässä seuraavaa urapolkua. Olen teknisesti lahjakas, mutta viihdyn ihmisten parissa. Monet pitävät sitä suurimpana vahvuutenani. Olen siis nörtti, joka viihtyy asiakkaiden kanssa. Olen aina halunnut olla kartalla uudesta tekniikasta. Tietotekniikkaharrastukseni alkoi 7-vuotiaana Commodore 64-tietokoneella. Teininä luin mikrobittiä ja tein kotona pieniä IT-projekteja. Kun halusin pelata kavereiden kanssa yhdessä, rakensin tietokoneelle kotiverkon. Kun kyllästyin verkon kautta tulleisiin matoihin, tein käyttämättömästä koneesta palomuurin. Olen luontainen ongelmanratkoja. IT-opinnot veivät minut Turkuun ja Saksaan. Opiskelin digitaalista mediaa, web-kehitystä, 3D-mallinnusta, Adobe-sovelluksia, animointia ja videoeditointia. Saksassa osallistuin lyhytelokuvan tekemiseen. Työurallani olen perehtynyt Microsoft-sovelluksiin, pilvipalveluihin, asiakaspalvelujärjestelmiin sekä datan raportointiin ja visualisointiin. Nuoruuden harrastuksesta kasvoi intohimo auttaa muita tietotekniikan käytössä. Olen kouluttanut toimisto-ohjelmia, taulukkolaskentaa, kuvan käsittelyä, videoeditointia ja valokuvausta. Lisäksi koulutin asiakaspalveluohjelmiston käyttöä, ylläpitoa ja raportointia ihmisille eri puolilta maailmaa. Supervoimani ovat analyyttisyys, avuliaisuus ja aitous. Osallistuin työnantajani innovaatiokilpailuun. Tavoitteena oli suunnitella jokin uusi sovellus. Osallistujat jaettiin osaamisen perusteella tiimeiksi, joissa oli monia kansallisuuksia. Minulle syntyi idea sovelluksesta, jolla ihmiset voisivat jakaa fiiliksensä muille työpäivän aikana. Tiimini jäsenet pitivät ideasta. Teimme sovelluksesta demon ja mainosvideon. Sovelluksen ideointi, yhteistyö ja loppukilpailu olivat ikimuistoinen kokemus. Olen 3 kouluikäisen lapsen isä. Meillä on kivoja yhteisiä ja omia harrastuksia, jotka rytmittävät arkea. Harrastan muun muassa valokuvausta, tanssia ja videopelejä. Asiakkaat ja kollegat ovat kertoneet arvostavansa, että olen avulias, selkeä ja rauhallinen. Toimin sujuvasti IT:n ja liiketoimintojen välissä. Selitän vaikeat termit ymmärrettävästi. Sinnikkyyteni ja luovuuteni auttavat löytämään ratkaisuja vaikeisiinkin ongelmiin. Minua vie eteenpäin intohimo oppia ja uteliaisuus kokeilla uutta. Lue lisää miksi palkata minut verkkosivultani www.tietotaituri.fi.